Aikaisesti sitten! Yli!
Tekä! Tekä! Easy! Para tukki! Para,
Voi mennä! Pelaaja tänne keskelle. Mä nostan nyt lipun vaihdon merkiksi. Joo, pistä teipit vaan. Tarvitsä sä teipit? Mikä sieltä on tulen aikaa? Voi mennä. Thank you.
Oikea, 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 o
Tuki! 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 Tuki!
Thank you.
Vielä!
Attacca! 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 Attacca!
Siinä
enää sua. Meni ihan finaali. Laitatko sinua oma? Pistetkin teippiin kärkeen. Come on!
Thank you.
Rauhaa!
Uudestaan sinne ja uudestaan seuraava tilanne. Seuraava tilanne. Seuraava tilanne.
Sisään!
jokainen on oma paikka. Kuta vähän! Oma paikka! Otetaanko nyt? Tuleks voi? Oleks jää? Oli. Ei tuli ihan juu, hei! Jope! Otas. Siitä, kapit. Kapit syy, niin check. Ota nyt. Tule sieltä kloppu. 9. Voit mennä. Kaikki liikkuu! Kaikki liikkuu keltaiin! Tervetuloa! Hyvä vaihto! Oleks oikee? Pysyvää hei kentällä. Kaveri, pysyvää kentällä. Keltainen heittää muuten. Come on.
Kerro, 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 k
Se on pois. Tuo!
Eero tuu. Avustava seuraava. Ja Santo! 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 Ja Santo!